Tervetuloa videolle. Sä kattelet peliturbiinia ja tänään me pelaillaan Call of Duty Warzone 2.0 ja tosiaan tätä nyt on tullut tässä jonkun verran pelattua ja on sieltä se voittokin haettu, mutta tässä on nyt yksi tämmönen Warzone-matsi, mikä me pelattiin Tenhon kanssa duona, jossa oli vaan aika paljon tota toimintaa, niin mä ajattelin, että mä laitan tämän nyt sitten tähän näin niin kuin videomuodosta niin YouTubeen ja tota niin ei mitään, pistelkää ihmeessä peukkuun, jos tämmönen videomatsku kiinnostaa ja näin, mutta mennään nyt itse tuohon videolle ja katsellaan, että miten se peli oikein meni. Onko tää se let's fuck-kohta? Tää on se let's fuck-kohta, joo. Nyt lähdetään perkele. Mennäänkö tarakkiin? Sieltä saa rahat kasahan omahan loadoutti. Vois se koittaa aloittaa vaikka sieltä. Se on, katsotaan, se on hyvä paikka. Päivän eka matsi. Menee. Se on kyllä aika myöhään illalla tää päivä ensimmäinen, mutta... No se on. Joo. Tuleeks se tänne? Tulee. Joo. No. Sinne tulee kaksi. Tulee tossa näköjään vähän meikäläisen... Pääsinköhän ohittaa sen tossa. Pitäis vaan nyt saada jostain nopeasti ase käteen. Muuten voi käydä vähän kylmä. Hittu, täällä on kuule porukkaa. Onko? Nyt. On. Ihan vitusti. No niin, ei muuta kuin äijii lakoo sitten. Jep. Ei oo vaan tota niin ihan hirveesti noita kuteja. 30 kutia tässä näin, mutta joku ase sentään. Vitu, tota porukkaa nyt tuli näin paljon tänne, niin ei täältä kyllä saa, tiedäkö. Joo, se voi olla vähän... No, ammutaanko sua? Downi. Hyvä. Tää rupeeko tulee tänne päin? Ei, se menee tota ni... Siinä on pari äijää ainakin tossa juokse. Okei. Meinaatko, ettei tuu hakea? En tiedä, voidaanhan mekin... Se on vaan vähän huono, kun ei tiedä, että onko se lisää sitten porukkaa ympäristössä. Niinpä. Hostile UAV in the area. Täällä on UAVkin pyörimässä. No vittu, sekin vielä. No, tästä löytyy tuo kolmen pleitin carrieri. Hyvä. Tarvitaanko tätä armor... Tossa on Dead Silence, jos tota niin... En mä tarvitse. Sattuu sellaista tarvitte. Uskaltaiskaan sitä käydä ostoksia. Ah, siinä on alhaalla. Sää alhaalla. Ukko. Kierrän täältä vähän. Mistä vitusta sä ammut? Tuolla. Yksi down. Se on tuolla aiden takana. Räkät. Kuoli. Hyvä. Makeet. Pumpikin läks. No niin, hyvä homma. Pystyy sitä tutkii tätä. Ei vittu selkähän! Vittu se on siinä... Ai saatana. Tosta tuli kylkeä tosta aidan takaa yksi sukka. Siinä tuli näkään toinenkin tiimi. Niin ole. Mahtavaa, sä justiin rahat kasa. Joo, joo. Ihan perseestä. 2800 sulle jäi näköjään rahaa ja mulle 2250. No, pääsee pihalle. Jos päästään pihalle, niin... Se, ollaan samalla puolella. Joo, kyllä mulla on kova luotto nyt tähän hommaan. Joo. Otetaan mistä suunnasta tästä nyt sitten. Otetaan tuolla yksi ukko osui siihen. Räkätty. Joo, mäkin osuin suojat. Lähti. Siellä on. Vittu satana, kuolen nyt vittu. Joo, se kuoli. Yhden sai. Joo, se kuoli se yksi. Sitten se toinen on siellä perällä. Ootsä kuolleen? Oon. Koo, se on tuolla vittu. Tää on tuolla. Hyvä. Yes, hyvä. Noin.
Tuliko sitten kummatkin tavat mulle tosta kulakista? Mitä vittua? Tuli. No se oli hieno saa. Moikka. Mitä? Mä spawnasin tänne niin, että out of zone. Mä kuolin. Asat suoraan kuolleen. Joo, no mä spawnasin out of zone. No sit me katsotaan nopeasti joku paikka, mistä pääsee ostaa, sit mä käyn luuttaa vähän rahaa ja... Otetaan vaikka joku tehtävä. Joku safe crack tai joku vastaava. Tossa ainakin vieressä tuos. Yks. Tuos. Toi oli kyllä nyt aika... Tähän helvettiin. Tuo oli ihan vitun perseestä nyt. Nyt ei voi minkään, jos täällä on vihollisia, mutta... Harmittaa vähän, kun toi kuitenkin... Muuten tuntuu, että oli ihan hyvä tatsi tässä. Niin oli joo. Niin vähän... Siinä oli maski. Joo, mä otan vielä tästä aseen nopeasti. Lähdään sinne safeille. Mikäs vittu tää on? No joo. Joo. Siitä niin se auki. Tää tuolta. Mä vaihan tän aseen vaikka. Saati varmaan siitä sen verran rahaa. Late carrieri. Siitä ekastakin, että sä saat mut ostettua. Niin. Joo. Pari donaa tuli. Joo, ja PlayStationi on siinä ihan vieressä. Joo, missä tuolla. Se on tuolla. Joo, selvä, mä menen sinne suoraan. Tule tässä hautoa sen enempää. Siinä ei nyt oo porukkaa valvomassa sitä. Noin. Yes. Saatiin sut pihalle sieltä. Mä en tiedä, kannattaa... Mä menen tuonne. Joo, mä menen siihen toiselle safeille, niin saadaan vähän... Vielä masandeeraus tästä. Joo, täällä on... Freight carrieri täällä. Okei, okay, mä tuun sinne. Keritäänkö me vielä käydä ostoksilla? Nimittäin meillä on rahaakin. Niin totta, joo. Eiköhän me tässä keretä vielä. Ei tosta ainakaan nyt niin pitkä matka luulisi olevan tonne. Otan tuolta RPK:ita. Se on ihan toimiva. Okei, sit mennään. No niin, no nyt mulla on kumpikin asia. Mä heitän, tarvitseks ammoja? No ei mulla hirveesti niitä, että se on tavallaan ihan... Jees. Siin. Ei vittu, nää olikin armoreita. Aha. Voi vittu. No joo. No perkele. Nyt ota, ota sitten plateja siitä. Ehkä täällä tulee joku vastaan, jonka voi tappaa. Niin. Ihan varmasti se. Tulee. Mut tääkään, me ei ole... Tuolla on ainakin porukkaa tuolla toispuoliokkeja. Aha. Siihen on vähän matkaa tosta. Siellä juoksenteli äsken. Kuoli. Tuolla. Joo, siellä lentelee pari kaveri. Nehän ne laskeutuu. Tuleeks koo? Tipahti. Vittu se kaveri. Ui vittu se alue. Joo. Suoraan edessä. Tuossa talossa. Ah, tulee kuti jostain muualtakin. Niin sain sen ukon täältä. Ai! Menin vähän tervehtiä tänne sisäistä. Ai sä menit sinne sisäistä? Se oli tuolla nurkassa piilossa. Joo, mä katsoin, kävin aukaisemassa sen oven ja ajattelin, että mä odotan, että se tulee tästä toisesta ovesta, niin se menee suoraan mun miinahan. No musta tuntuu, että sieltä ammuttiin sieltä pihaltakin, mä menin nopeasti sisään. Mulla tuli niin. Semmoinen. Joo, mä halusin käydä kattoo, että onko se miten hereillä se ukko, mutta ei se näkö, se oli jossain nurkassa tossa piilossa vaan kyhjöttämässä. Joo. No oh. Sillä ei ollut kyllä hevon vitunta varmaan. Ihan hyvä peli, 6 tappoa tähän. Aha. Gas is moving, vittu. Okei. Okay. Saiks sä tapon siitä pudotuksesta? Joo. Okei. Okay.
Joo, no, noit oli poimittu siinä. Tuossa muuten hyppäskö tonne vai näekö me jotain harhoja? En tiedä. Näin harhojakin. Tässä kyllä nyt alkaa olla vähän ikävät paikat meillä tässä. Nyt kuuluu sodan ääniä. Niin kuuluu, sillä mä tulin tähän katolle kattoo. Okei, tässä kyllä vittu kerkiä. Kun rehellisiä ollaan. No aina kerkee vähän. Vähän ihmettelemään niin, tilanne. Aina kerkee vähän. Kyllä. Mutta todellisuudessa ei oikein kerkiä. Niin. Siellä alhaalla. Down. Kuoli. Noin. Mut ei tullut team vipea, ei, vittu, ei se on mun takana! Se on siinä takana. Tunnostaan. Ei tullut siitäkään team vipe. Piti viimeistellä. Tää ottaa nyt nopeasti ylös ja lataus ja sieltä tulee ukkoja takaa, selän takaa sitten. Että... Joo, niin tulee. Mutta ehkä meidän kannattaa yrittää nyt vain alueen. Joo. Kannattaa joo. Tiedä vittu yhtään sitä. Ei pysty sukeltaankaan tässä vittu. Niin, tää on tämmöstä rämeikköä vaan. Otetaan tästä vastaan. Joo. Tu mikä paikka. Kyllä. Tuoli juoksee tuolla. Ampuu mua. Se on down. En tiedä sä oletko viimeistelty. Vittu kun ei oo sun muka. Kuoli. Tässä toinen tyyppi niistä vielä. Koskaan toi alue lähtee. Siellä menee. Kierrän tästä toista kautta. Joo. Tohon tipahti tohon mun eteen ja... Se oli varmaan se, minkä sä näit, tosta ammuttiin tuolta oikealta tästä suunnasta. Joo. Pääsin. Voi vittu ja suoraan naamaan. Se kuoli. Okei, team wipe, nosta. Joo. Vitu. Mä en ymmärrä, mikä tossa on, että mä saan niin vitun nopeasti aina turpahan. Se ampui sua eikä mua sinne, niin se on. Aha, alue tulee. Joo, niin näyttää tuleva. Vittu mikä paska-alue nyt. Tai ollaan paskalla huudilla. Mitä täällä on? 6 tiimiä, 9 pelaajaa. Et. Alkaa olemaan sillä aika jännät paikat. Siellä tuolla juoksee tuon rintees. Kräkätty. Hyvä. Ai vittu, alue. Joo, se tulee. Ei vittu ja selkähän, vittu siellä, aina minä. Siellä katolla ukko. Katolla saadaan. Hyvä. Sain downiksen, mut se ei... Mä yritän nostaa sen, mä tiedän missä sen kaveri on yhtä, että... Joo. Silläkin voi olla selfi sitten, että... Nousi, ammu! Sillä oli selfi. Joo. Tietenkin, vittu. Sua ammutaan singolla. Tai ammuttiin singolla. Joo, kyllä jotta. Näköjään. Ja, mutta on varmaan vähän jollain muullakin, vittu. 11 tappoa, aika hyvä. Joo, ihan jees. Jätä on vähän paukuttanut. Taas tuli singon kutiin. Joo. Joku haluaa sut niinku oikeesti tappaa. Kyllä. Tuolla on tuon rinteessä joku. Oli tuolla. Sekin varmaan nousi, mikä oli tuolla kämpässä. Se nousi, joo. Siinä. Siitä hyvä. Lähti. Se on siinä talossa, se on ehejä siinä.
Hei, alue siirtyy sit tonne. Joo, niin tulee. Niin, pysy siinä. Sä oot ihan vitu hyvä paikassa niin siinä mielessä, että kun se ei vaan takaa tuu, niin sä pärjäät. Jep. Mut se ei pääse tuleen kauan. Nyt se tulee lasista. Joo. Vittu! Ei saatana, kun toi kaasunaamari rupes rämppäämään tossa edes takas. Ei jumalauta. Siinä olisi ollut elämän peli itellä siinä menossa. Niin olis joo. Ah, tosta kun olisi vielä saanut voitot otettu. Mitä se oli? 13 ja 12 tappua jotain. Ah, joo. Ei tullut katsottu yhtään niitä davakemääriä, mutta ihan vissiin jees. Se meni ihan jees. Jees. Ei jumalauta. Oli sulla niinku RPK siinä? Oli joo. Se tiputti aika hyvin. RPK tiputtaa ihan vitu hyvin. Musta tuntuu, että tuo M4 on ihan paska. Joo, ei se ihan niin hyvä kuin toi kyllä. Tai siis silleen niinku toi tekee damakea kyllä varmaan enemmän. Toi, ja eikä potkikaan niin hirveästi, aika mukava ampuu. Niin.